Tuohon äskeiseen halunnut tarttua, että jatkon kannalta, niin mä oon sitä mieltä, että perussuomalaisilla on myös yksi semmoinen haaste se, että se on varmasti tosiasia, että vaikka te ette niiden asioiden puolesta olisikaan, niin kuin, että te olette tasa-arvon puolesta, mutta aika moni ihminen liittää teihin tavallaan omia tämmöisiä syrjiviä rasistisia tuntojaan, niin sekin olisi ehkä tärkeää sitten puolueena jotenkin päästä niin kuin sanomaan niille ihmisille se viesti, että he eivät ota teistä sellaista äänitorvea, jos te ette sitä ole. Mä oon itse saanut oikeastaan melkein kaikki semmoiset törkeät viestit viitaten mun ulkonäköön tai seksuaaliseen suuntautumiseen, niin sillä on aina lopussa jonkinlainen allekirjoituksellinen viittaus, jossa viitataan jollakin tavalla perussuomalaisiin. Ja mä ymmärrän, että se ei ole teidän puolueen kanta, mutta selkeästi ihmiset niin kuin näkee, että se olisi näille asioille äänitorvi. Mä en tiedä, onko se sitä. Valitsetteko te vihreissä omat kannattajanne? Uskoisin, että suurin osa niistä ihmistä, jotka lähettävät minulle törkeitä ulkonäköön liittyviä viestejä tai tappouhkauksia, ovat enemmän tai vähemmän punavihreiden puolueiden kannattajia. Mitä te sille voitte tehdä? Voidaan kirkastaa meidän viestiä. Ainakin kova keskustelu tästä Suomessa on lähtenyt aika ennennäkemättömän kova keskustelu maahanmuuttoasioista, ulkomaalaisasioista, vähemmistöistä. Ja näihin asioihin varmasti palataan foorumilla kuin foorumilla. Kiitoksia Jussi.